omat kokemukset mobiilin liittymistä tekee sen, että en kyllä rupea vaihtamaan. Tällä hetkellä nautimme luonnonhelmasta Porneasta Isojärven lähettyvillä. 2014 liityin partioon, on ollut 5 vuotta. Liityin aikuisena. Ei se partioon liittyminen katso sitä ikää, milloin tähän liittyy. Itse olen käynyt partiojohtajakoulutuksen, ohjelmajohtajakoulutuksen, missä toimin tällä hetkellä. Sitten toimin akelana sudenpennuille. Tykkäävät olla luonnossa. Erittäin elävästä sakkia, niin kuin sen ikäisten kuuluu ollakin. Kentät ei ole hävinnyt vielä kertaakaan. Harrastan metsästystä. Kun ollaan hirvijahdissa, niin meillä on viestintämuotona ainoastaan kännykkä. Moi, mainoksia kuuluu radiossa koko ajan. 6 euron simmi. Yhdellä ystävällä on moi simmi ja hän kehui sitä. Silloin päätin, että jahka edellisen liittymän sopimuskausi päättyy, niin sit vaihan liittymään. En ole kyllä katsonut liittymän vaihtamista moi liittymään.